Halem on ilmeisesti lueskeltu uusinta Suomen Kuvalehteä, jossa on listattu 400 ammattia arvostusjärjestyksen mukaan. Ja siellä kärkisijoillahan on kirurgia ja lääkäriä ja näin päin pois. Ja Halemkin on onnistunut kepottelemaan itsensä tuonne terveydenhuoltopuolen hommiin. Kyllä vain. Halem on löytänyt itsensä leikkaussalihoitajan pestistä. No niin, me ruvetaankin olemaan valmiita aloittelemaan. Saataisiko meidän anestesialääkäri tänne nukuttamaan potilas? Ai tarve mitään nukutuslääkäriä, minä hoitan tämä homma nyt. Hei, mitä sä oikein teit? Näin tämä homma kuule hoidetaan minun kotimaassa kuule. Tämä toimii hyvin kuule. Minä olen ollut monta kertaa sairaalassa kuule. Katso minun namaa vaikka. Joka kerta minä nukahtin heti kuule. Ja katetri näyttäisikin olevan nyt paikoillaan. Pihdit kiitos. Minkälainen pihvi sä haluaa? Siis, minkälainen pihvi? Haluatko sä raakaa, medium vai kupsa? Siis, mistä sä nyt puhut? Sinun pihvistä. Raaka, medium vai kupsa? Mä sanoin pihdit, ei pihdit, pihdit! Sä haluaa pihti, ei pihvi. No, niin just pihdit. Ai ole, pihdit loppu. No niin, potilas näyttäisikin nyt olevan valmis sydämen siirtoon. Hoitaja, saisinko me sieltä kylmälaukusta potilaan uuden sydämen? Odota hetki, mä otan sen tätä. Oho. Mikä siellä nyt on ongelma? Saanko mä sen sydämen äkkiä? Nyt ole semmonen homma kuule, että ei ole sydän. Mitä? Miten niin ei ole sydäntä? Ei ole sydän nyt täällä. No, pitää sulla nyt siellä sydän olla. Täällä on potilas rintakehä auki leikkauspöydällä odottamassa elimen siirtoa. Nyt se sydän tänne! Nyt kuule olla semmonen tilanne kuule, että minun serkku Mahmutilla on mennyt kylmälaukut sekaisin kuule. Nyt ole käynyt niin, että sydän on mennyt kuule joku asiakkaalle ja tänne on tullut pizza. Mitä pizza? Cola, pizza, Tropicana. Ei hemmetti, tää on katastrofi, tää potilas kuolee tänne. Hei, mitä nyt? Hei, me menetetään tää potilas, Ottako sä tulinen vai mietokastike? Ulos!